Ässien kapteeni Matti Kuparinen, onnittelut Lukkoon lyöty. Mihin matsi ratkesi? No, Purjeis oltiin eka erä, että se taisteltiin ja sitten pikkuhiljaa nostettiin omaa tasoa, niin sieltä se voitto tuli. Kovat pelit viikonloppuna, Jyppiä vastaan perjantaina kotona, komea jatkoaikavoitto ja tänään rakas paikallisvastustaja tylysti Kumoon. Minkälaisia ajatuksia tästä viikonlopusta kokonaisuutena? No, niin kuin sanoit, niin molemmat oli kovia pelejä, että molemmat on ollut hyvässä virässä viime aikoina, että taas sitä aikaa, että ei sarjataulukko ei kannata katsoa, kaikki pelaa hyvin ja niin Jyppi kuin Lukko, mutta niin kuin sanoin, niin hyvät voitot meiltä. Kuinka suuri merkitys henkisesti näillä voitoilla on joukkuehenkeä? No, totta kai mieluummin sitä voittaa kuin häviää, että kyllä se auttaa. Että eilen tultiin takaa ja tänään vaikka oltiin vähän Purjeissa, niin pystyttiin raapiin voittoon. No, nyt poljetaan kuntopyörää, valmistautuminen ensi viikon peleihin on pikkuhiljaa myöskin käynnissä. Onko niin, että ei ole enää muuta kuin kovia matseja jäljellä? Se on just sillä, että ei pitäisi enää muuta ole, kun pelataan vaan loppukausi. Että nyt palautellaan, huomenna levätään ja maanantaina lähdetään katsomaan taas uutta viikkoa. Haluaisitko sä, Korhonen, 600 liigapeliä kommentoida? Okei, joo. Sen takia se oli se raha, ihan onneksi. Kiitos. Mä mietin, että kun sä noin paljon laitat rahaa taulun, mutta ihan hieno homma. No ei mitään, hieno kuku. Paljon on pelattu ja nuorena aloitettu, että en mä oikein osaa sanoa sitten nyt sen enempää. Hieno voitto, se on varmaan päällimmäisenä 600 liigapelistä. Mitä muuta tästä matsista jäi mieleen? No, niin kuin Kupru sanoi, niin vaikea alku, että Lukko painoi hyvin meidän päätyyn ja pikkuhiljaa päästiin mukaan siihen peliin ja sitten oltiin tehokkaita, kun oli maalipaikkoja, että iso voitto.